Studio setup. Siellä on vahvistimien säädöt. Neljä vahvistinta tällä puolella. Jaetaan Voodoo läpi M-selektorilla. Välissä on viritin roto ja Dunlopin vahi. Hieno virtalähe. Tästä matka jatkuu. Ibanezin futsi. EH Octave Multiplexer. Tää on gateattu aika rajusti. Pitää vähän omaa elämää. Onneksi gate toimii. Tän tuuna rautista lähtee Lehlen P-splitti, josta mennään toiseen huoneeseen. Kaksi signaalia. Toinen menee Dead by Audio. Fatskanin läpi gate. Erotusmuuntajan läpi Princeä, joka mikitetään tämän, minkä lienee inputtiin, siitä Marshallin Vintage 412 kaappiin. Toinen signaali. Sleepy hyväksi havaitsemaan futsiin. Gatein kautta Cream Soundiin. Sähköt on vedetty tätä kautta tänne ja palaa lasin välissä, palaa tänne samaan pisteeseen. Tällä hetkellä ei hurise, muuta kuin tuo Ibanez pitää omaa elämäänsä. Täältä on joka ikinen vahvisti erotettu.